Olenko oikeasti iloinen? Miksi olen täällä? Mikä on elämän tarkoitus? Mikä on elämää? Mitä edessä on metafysiikka? Olemmeko simulaatiossa? Ne ovat kysymyksiä, mitä kaikki ovat varmasti pohtineet jossain vaiheessa elämäänsä. Haluaisitko vastauksia näihin kysymyksiin? Tule Vesa Korosen tunnille oppimaan mieltä painavista kysymyksistä ja filosofian eri osa-alueista. Tässä näette 2 ihmistä argumentoivassa luonnollisessa ympäristössään. Jos käyt filosofian kursseilla, et argumentoi päättömästi kuin madot, vaan osaat argumentoida tyylillä, niin kuin myös huomattaa muita heidän kehäpäätelmistään, kaltevista pinnoista, olkiukoista ja monista muista argumenttivirheistään. Kuka ei rakastaisi tätä? Kiinnostuiko? No taatusti. Ilmoittaudu kurssille nyt. Lue lisää osoitteessa filosofia/now_idk.johnlocke. Sivuvaikutukset voivat näkyä päänsärkynä, kotitehtävinä, harhaluuloina, kaiken kyseenalaistamisena ja silmäpusseina. Ota kursseja omalla vastuulla.